Pumunta kami ngayon sa strawberry farm para mag-picking berries. Kuya. Kilo. Euro. Okay. Na po yung fish kilo. Isang fish euro. Äiti, kato, se katoo täältä. Daot. Mä olin kerännyt ainakin kilo, sitä äiti tuli auttaa nyt mua näin paljon. Eikö tuo täynnä? On. Mä kerään makaa, täällä on hyviä, ihan helkatyviä. Mähän saa. Jumakautta makea. Hei, yhtään huonoa ei oteta. Jos on pehmeä, kato tämmönen. Ei oteta. Tässä on poltu. Oi jumakautta hyviä. Nää melkein kaikki on pehmeitä. Joo, mitään törkeä vaan. Hei, tässä on eto hyvä. Meillä on niin hyviä täällä. Hei, kato, mä löysin yhden hyvän. Et uskalla ees kohta. Ei vaan hyvät otetaan, mutta ei yhtään homeesta. Täällä vasta oli se hyviä osu. Ei, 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 ei,